Tervetuloa kansalaistoimijalähtöisen kehittämisen koordinaatio- ja viestintähankkeen kanavalle. Minun nimi on Tuomas Puustinen ja toimin hankkeessa projektipäällikkönä. Hanketta toteuttaa Pohjois-Savon sosiaaliturvayhdistys ja Pohjois-Savon liikunta ja me aloitettiin toiminta 1.8.2023. Hanketta rahoittaa Euroopan sosiaalirahasto. Me Koonto-hankkeena ollaan Pohjois-Savossa teidän yhdistysten, seurojen ja järjestöjen apuna kansalaistoimien lähtöisen kehittämisen hankkeiden hakemisessa ja toteuttamisessa. Me toimitaan koko täällä maakunnan alueella ja meidän tarjoamat palvelut on täysin ilmaisia. Koonto-hankkeen taustasta hieman, niin aikaisemmin 2014-2020 kansalaistoimien lähtöistä kehittämistä toteutettiin vain paikallisesti kaupunkialueella. Tästä saatiin tosi hyviä kokemuksia ja hyviä tuloksia, joten nyt 2021-2027 olevalla ohjelmakaudella tämä toiminta haluttiin laajentaa maakunnalliseksi. Ja tätä toimintaa onkin Pohjois-Savon, Etelä-Savon ja Pohjois-Karjalan alueella. Miksi Koonto-hanke sitten on olemassa? Me tarjotaan henkilökohtaista apua, tukea ja neuvontaa kansalaistoimien lähtöisten kehittämishankkeiden hakemiseen ja niiden toteuttamiseen. Me halutaan vahvistaa hanke- ja osallisuusosaamista, jotta yhä useammalla yhdistyksellä, seuralla ja järjestöllä olisi mahdollisuus hakea oman kehittämistoimintaan resursseja Euroopan sosiaalirahastosta ja ylipäänsä toteuttaa kansalaistoimien lähtöisen kehittämisen hankkeita. Meidän toiminnot ja palvelut on täysin maksuttomia ja me liikutaan koko maakunnan alueella. Mitä nämä kansalaistoimien lähtöisen kehittämisen hankkeet sitten oikein on? Kansalaistoimien lähtöinen kehittäminen on osa Uudistuva ja osaava Suomi 2021-2027 toimintaa täällä Itä-Suomessa. Kansalaistoimien lähtöisen kehittämisen hankkeessa tuetaan monipuolisin keinoin heikommassa työmarkkina-asemassa olevien henkilöiden kiinnittymistä yhteiskuntaan, koulutukseen ja työmarkkinoille. Näillä hankkeilla pyritään torjumaan huono-osaisuutta ja syrjäytymistä sekä tämän lisäksi pyritään vahvistamaan työ- ja toimintakykyä, osallisuutta ja yhteisöllisyyttä. Kaiken kaikkiaan voidaan sanoa, että kansalaistoiminnallisilla hankkeilla parannetaan haavoittuvimmassa ja heikoimmassa asemassa olevien kohderyhmien hyvinvointia ja osallisuutta. Tässä näet painopisteet, jotka ohjaa tätä nykyistä rahoitushakua ja mitkä kohderyhmät kuuluu tämän haun piiriin. Me Koonto-hankkeessa autetaankin siis myös teitä yhdistyksiä ohjaamaan ja suunnittelemaan hanketta siten, että se vastaa kulloisenkin haun painopisteisiin ja periaatteisiin. Miten rahoitus sitten rakentuu kansalaistoiminnallisissa hankkeissa pähkinänkuoressa? Hankkeiden rahoitus koostuu hyvin tiivistetysti seuraavasti siten, että 80% rahoituksesta tulee aina Euroopan sosiaalirahastosta ja 20% tulisi olla niin sanottua omaa rahoitusta. Tämä oma rahoitus kuitenkin voi koostua muusta julkisesta rahasta siten, että siinä on mukana kunnat ja hyvinvointialueet tai vaikka säätiö. Hankkeiden tuella sitten katetaan sekä palkka että toiminnasta aiheutuvat muut kustannukset. Mistä sitten lähtee liikkeelle? Ota yhteyttä ylipäänsä Koonto-hankkeeseen. Lähdetään katsomaan yhdessä, mitä vaihtoehtoja tämä ESR-rahoitus tarjoaa teidän yhdistykselle. Laitetaan hankkeelle alustava ideapaperi, keskustellaan rahoittajan kanssa mahdollisuuksista, mitä rahoitus teidän yhdistykselle voisi tarjota. Viimeistellään suunnitelma tarvittavine liitteineen, osallistutaan rahoitushakuun ja pyritään sitä kautta saamaan rahoituspäätös ja aloittamaan hanketoimintaa. Tässä on meidän yhteystiedot. Tavoitat meidät niin puhelimitse kuin sähköpostilla. Nähdään hankeneuvonnoissa. Moikka!